voin kertoa, että tuskaa ei hellitä ajan myötä yhtään. Missä Sergei on? Äiti heitti sen tonne mereen. Ootko vieläkään kuullut Larista mitään? Älä jota. Sergei, herää nyt. Mä kas tajuu Iidaa. Ja kato se, eikä se kuumottelee mua jostain työviestistä, minkä Jiri lähettää mulle. Mä kysyn siltä, että kuka sille tekstää, niin ei voi kertoa. Ehkä se antaa sun vaan kärsiä siitä, että sä vähän strippailit Alissaneessa. En mä mitään sylitanssia sille vetänyt. Ja pakko mun nyt vaihtaa varmaan likaiset vaatteet pois päältä, jotka muuten sotki Alissa enkä minä. Ja... Onko sun kylmä? Onko teillä kaikki ihan hyvin? Eiköhän me pärjätä. Mä en voi kiittää teitä tarpeeksi. En tiedä mitä mä olisin tehnyt, jos Sergei olisi. Tiitte jätkät. Ilman teitä mun loru olisi loppunut tonne Jorpakkoon. No, harmi ettei Oliver ollut mukana. Oltais päästy uimaan koko porukalla. Koitetaan me pysyä liikkeessä, niin ei palelluta. Sä oot ihan jäässä. Missä se ambulanssi tuli? Tää en jää tähän. Siitä voitte olla varma. Älä kuuntele sitä, annetaan olla. Äiti ei pysty pelottelemaan mua enää ikinä. Ja mua ei pelottanut enää yhtään, kun mä näin, että sä selvisit. En muakaan sen jälkeen, kun mä oon sen silmät ja näin sut. Mä voisin hakea sulle kanttiinista jotain. Mitä sä haluaisit? Sut tähän viereen. Mä en vaan vieläkään tajua, että miten ne sun mutsin valheet uppos muuhun. No se nyt osaa manipuloida puolella ja kenet tahansa. No ilmeisesti osaa. Mä haluais ajatella koko ihmistä enää ikinä. Sopii mulle. Ollaan vaan eikä ajatella yhtään mitään. Mä oikeesti pystyn. Mun on pakko mennä selvittää värit sen kanssa. Oot sä ihan varma? No joo, mä en saa muuten ikin rauhaa. Napit irti musta. Mä teen valituksen. Kuulitte? Mitä enemmän sä riudut, niin siitä tiukempaan pakettiin sä joudut. Mua ei kohdella näin. Mä olen töissä täällä. Haet sä ne rauhoittavat? Mua ei huumata millään lääkkeillä. Mä en kuulu tänne. Mä oon mun tytär. Mun sekopa ja murhaaja tytär. Yrittäisit nyt vähän levätä. Hakekaa se mun tyttö tänne ja heti. Ethän sä vihaa mua. En. Moi Marian. Kiitos. Mä tarvitsen sua enemmän kuin koskaan. Me ei tavata enää. Miten niin ei? Sä voit vierailla täällä. Mä lähden nyt. Enkä palaa enää koskaan. Luuletko sä pääseväsi musta noin helpolla? Sä saat vielä maksaa tästä. Marianna! Mä puhun sulle!